En ajatellut kuvata, mutta näköjään tuli voittoja. Anteeksi, tällainen kännykällä näytön kuvauskin. Pistin vaan vähän totoa menemään ja ajattelin, että josko sitä vähän yhden tuollaisen kasinon kokeilisi. Ja tulihan sieltä nyt tollanen voitto. Ootko itse voittanut koskaan näistä? On sitten satanen tuo pelitilillä. Voisi ehkä olettaa, että jossain vaiheessa innostutaan kokeilemaan lisääkin näitä. Täällähän on näitä vaikka mitä.